24. Raajärvi alkaa nyt. Kerrot sä ihan omin sanoin, mitä nyt tapahtuu. Me pidetään ihan pokka. Mitä persillä, mitä kun jää. Toista tuntia ajettu ja koneet on puhtaita, miehet on puhtaita. Täällä ollaan ilmeisesti oltu aika legendaarisia. Tuli sit tänään sellainen ajolinja. Oho. Se on tuhansien tilanteiden mies. Niin kökkäsi aika kovaa. Täytyy ajaa kone ohi ja... Vissa. Ei ollut lähelläkään!
on nyt yksi kappale CF-motoja ja tuolla on yksi kappale kannameita. Tasa peli, so far, so good. Pääset tänne. Missä te oot?